Minä olen Jukka Hautunen Stock Racing-tiimistä ja ajan kilpaa SM Drifting-sarjassa takavetoiseksi muutetulla Audi A4. No tervetuloa seuraamaan meidän tallin tapahtumia tälle kaudelle. Terve! Aika rientää eteenpäin. Nyt on jo joulukuun moneskohan päivä, nyt kuuluu 13. päivä torstai. Mä ajattelin tässä pikapikaa nyt. Vittu, päivä jo myöhäis katsastus mun autosta, voi ristuus. Katso ne ajovalot, mikä ihmeen. Sen on itsellä niissä lyhkäisissä oli ja vaihdan ne. Siivosin tuossa nopean pika autotallinkin. Vähän romuja nyt pois tieltä ja ei muuta kuin autotupaa. Tuli käytyä autohuolto Norjamäessä. Se asenti uuden tuulilasin tähän ja se meni tosi hienosti. Tuossa joku ihmeen taittovirhe tuossa tuulilasissa täällä alareunassa. Se jos tien reuna menee näin suorana, niin se kääntyy S-nä sua kohti, kun sä katsot sitä alareunasta. Siinä on joku taittovirhe koko matkalla. En tiedä. No, mikä Pilkingtoni vai Pillington, joku se tuulilasivalmistaja on, niin sen piikkiin menee uusi tuulilasi ja asennetaan tässä joskus. Mutta nyt katsotaan nuo valot, että mä saan siihen ne toimimaan. En mä muista yhtään millä kannalla ne oli, niin pitää nyt katsoa ja mennä sitä hakemaan oikeanlaista. Tääkin on jo sellainen, että se syttyy ja sammuu ihan koska sitä huvittaa. Mutta tällaisella kannalla. Tällaisia mä menen nyt etsimään. Joo, voi vittu. Kävin siinä äsken hakemassa ne lyhkäset, tällaiset. Näitäkään ei kyllä kannattaisi ostaa. Nää on jo D1S-polttimot. Mutta mulla tuli nyt ongelma. Mulla on tää auto nyt ollut 5 vuotta kohta. No ei, vähän päälle 4 vuotta. Aina on tuntunut se konepellin avausmekanismi vähän sellaiselta, että tohtiko tästä vetää. No aina on tohtinut ja auennut. No, arvaappa mitä nyt tapahtuu. Joo. Tän kanssa mä en laittanut ajovaloa vielä kiinni paikalleen. Sitten mulla on ehkä nyt hyvä mahis saada se vielä auki, mutta voi vittu, saa nähdä kuinka käy. Joo, vähän tarkemmin kuin tässä luuras, niin se meni se ripa rikki. Taisinkohan mä näyttää? No, enköhän mä nyt toista sen saa vielä vedettyä auki, mutta olishan aika usein tuonne konepeliallekin pitää päässä, niin olisihan se kiva saada toimimaan sillä lailla kunnollakin, ettei tarvitse aina jotakin vippaskonstia käyttää. Voi vittu saa. Niin kuin yksi polttimuoto vaihtokin, niin ei se välttämättä niin yksinkertaista ole. Joskus se ottaa vaan vähän enemmän. Kyllähän mä nyt toista sen saa vielä vedettyä auki, mutta olishan aika usein tuonne konepeliallekin pitää päässä, niin olisihan se kiva saada toimimaan sillä lailla kunnollakin, ettei tarvitse aina jotakin vippaskonstia käyttää. Voi vittu saa.
niinku yksi polttimuoto vaihtokin, niin ei se välttämättä niin yksinkertaista oo. Joskus se ottaa vaan vähän enemmän. Oh. Kyllä ihminen voi olla onnellinen. Mitähän vielä tulee? Oho! Toivotaan, että se palaa vielä. Tällaiset polttimot. Ne kesti 2 vuotta, vähän ehkä allekin. Niin toinen oli sellainen sininen ja toinen oli oikein sininen. Katsotaan minkä väriset ne tällä kertaa. Voi Juku! Ne on saatana saman väriset. Ja kyllä ne on aika hyvä. Kohta pitää saunahankin taas. Montako kertaa teillä viikossa saunataan? Meillä saunataan pihasaunassa puukivassa. Lämmitetään viikossa 3-4 kertaa. No joo, eiköhän siihen leimansa. Vittu ihan parasta. 3 viikon joululoma. Nyt! Noniin. Ja mä aloitan heti tähän nyt saman tien. Pari tuntia sitten päässyt töistä ja heti askareisiin. Otetaan tämä sisään. Ja puretaan se täysi taka-akseli helvettiin ja odottamaan se tuonne nurkalle sitten parempia päiviä. Katsotaan nyt mitä sille takapäälle sitten siihen keksisi tässä talven aikana ja siitä eteenpäin. Elikkä tää puretaan nyt ihan osiksi, sieltä otetaan moottoria irti ja vaihdelaatikko ja kaikkia. Sisusta puretaan kokonansa ja bla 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 bla. Ihan tyhjäksi koko hylsyksi asti. Melkeinpä vois sanoa. Nyt vähän putsia silleen ja haetaan se talliin. Rampille. Katsotaan saadaanko me virrat sinne. Vittu tuo rengas on tyhjä. Meidän naispuoliselle seuraajalle, Stalker Racing Team seuraajille, Mimmu päätti tuossa ottaa kesän alusta vinkkiä tällaisia Stalker Racing Team vippiksiä. Jos sulle kelepaa tällainen, no voi miehenkin tilata, niin pistä mulle Facebookin syveetä, niin saat oman tällaisen 20. No joo, katsotaan mitä tapahtuu. Tuloks ne virrat? Mähän viimeksi sitä käyttelin aika kauan, että voi olla, että se leipoo jo silloinkin kiinni. Mistä tuota tietää? No niin, katsotaan. On aika kova, jos se leipoo jo silloin kiinni, kun mä sitä käyttelin. Vittu helppoksi se osaa. Joo, ei mitään muuta kuin
Aetaan pirssi talliin. Jes. Pitää yrittää saada mahdollisimman reunaan aina nuo renkaat tähän rampille, että mulla on hyvä tila täältä sitten. Tää menee tää ramppi tänne tarpeeksi hyvälle auton alle, niin mun on hyvä tunkata se ilmahan pukkien päälle. Sen takia vähän sihtaamista noitten kanssa. Mutta köyhällä on varaa valittaa, mutta minä en valita. Ei mitään, se oli sisällä nyt sitten ja mitäs seuraavaksi? Siinä se nyt olisi kaikessa komeudessaan ja se ei vieläkään oikein tää A3 tiedä, että mitä sille tehdään, mutta mä nyt joka tapauksessa purkaan sen. Katsotaan nyt, jos tästä talvenaikaudesta keksitään, että mitä sille takapäälle tehdään. Ja jos siihen löytyy joku ratkaisu, niin A3 lähdetään sitten rakentamaan eteenpäin. Yksi suomalainen, joka ajaa mikä tää, rokkirallia. Siellä on vissiin erilaisia luokkia. Niin siellä on jollakin A3, justiin tämä sama. Mutta se on mennyt vaan pilaamaan se. Se on laittanut sinne Pemarin V12, se Pemarin manuaalilaatikko ja Volvon taka-akseli. Mä en oo pilaamassa tosiaan tätä millään vieraan auton osilla. Elikkä nyt jatketaan. Audin 4, 6 tai 8 sylinterin moottori. Audin oma 01E vaihdelaatikko, joka mulla on täälläkin. Tää on ihan Audin oma suunnittelema vaihdelaatikko. Se ei oo mikään ZF tai mikään muu kisavalmisteinen vaihdelaatikko, vaan se on Audin oma valmistama. Niin kuin esimerkiksi Opeli, Pemari tai joku vastaava, en tiedä mitä Nissanis tai Toyotis on, mutta Pemaris ja Opelis on ainakin ZF vaihdelaatikkoja tai Ketraki. Ne ei oo niitten omia. Tässä on nyt se ero, että tämäkin vaihdelaatikko on Audin oma valmistama. Kyllä, tuo vielä sitä kulta-aikaa. Mutta tuonhan jälkeen ei mene enää kauaa, niin tulee Audiinkin sitten ZF-vaihdelaatikot. Sitten siitä jatketaan takapäähän Audin omalla kardaanilla. Ja sitten, kun päästään sinne takapäähän, se kytketään Audin omaan perään. Mihinähän tuo? Siellä on Audin yksi perä. 455 CKK. Ja se kytketään sinne taakse kiinni. Ja näin sulla on ihan sieltä polkimesta asti, takarenkaaseen asti, kaikki Audin palikka. Ja se on se, mikä on tärkeää. Koska se on ihan sama, kun repii kaikki pätket irti autosta ja potkii sen vittu läjähän, jos sinne änköö jonkun vieraan auton moottorin sisään. Se on niinku... Mä en oikein tiedä mitä se on, mihinkä sitä vertaisi, mutta se on auton raiskaamista. Auton merkin raiskaamista, se on sitä. Niin mun mielestä tämä on se oikea tapa lähestyä kisaamista. Sulla on ihan oma se tyyli kilpailla. Ja toivon mukaan niinku... Mä oon pystynyt välittämään teille, että mä rakastan VAK-vehkeitä, ihan parhaita, ja toivottavasti se teille käy ilmi. Elikkä mä en oo pelkästään Audi-äijä, vaan mä myös palvon volkkaria
Ja niissä on yhtä lailla Audin osaa, Skodaa ja Porschea ja mitä näitä kaikkia Lamborghiniä nykyään löytyykään VAG Groupin alta. Mä haluan, että te ymmärrätte sen, että mä oon intohimoinen ja kunnioitan sitä merkkiä, minkä mä valitten. Sitä merkkiä ei pilata millään vieranauton osilla. Se on se niinku yksi sääntö. Mun ei olisi pakko tehdä sellaista sääntöä, mutta mä kirjoitan sen. Mä oon kirjoittanut sen jo aikaa päivää itselle, että kun valitaan joku merkki, niin sen tekniikalla mennään. Mä haluan todistaa teille kaikille katsojille, että Audin tekniikasta on driftingi. Se on hyvä valinta siihen. Mulla on vaan pitkä matka todistaa sitä, koska tätä ei ole vielä kukaan tehnyt. Katsotaan. Matka on vielä helvetin pitkä, mutta se niinku pitää sen kipinän yllä. Mulla on ihan helvetin pitkä matka siihen SM1. Mä tiedän se. Ei välttämättä ajotaidollisesti, mutta teknisesti pitää oppia, mitä mun pitää tehdä paremmin. Ja mä en oo tekemässä rahalla, niin mun pitää löytää ne ratkaisut jostakin ihan muualta kuin siitä rahasta, millä tätä hommaa niinku pystyisi niinku edesauttaa tosi nopeaa. Mutta mä en oo tekemässä sitä, koska se on rahamiesten homma. Ja mä menen ihan naurettavalla budjetilla. Toivottavasti ette vielä huomaatte, mitä mä tässä teen. Siellä on muutama muukin, joka menee pikkubudjetilla, mutta näin pienellä budjetilla ei mene kukaan. Siitä mä oon ihan varma. Okei, mutta eikö siinä nyt ollut jotakin sepustelua teille tarpeeksi? Mikä on mun intohimo? Ja mitä mä täällä värkkään ja mikä on mun tavoite ja mikä on mun unelmia. Mun unelma on voittaa driftingissä Suomen mestaruus. Ja mulla siihen unelmaan, mulla on vielä todella pitkä matka. Mutta mä en olekaan tekemässä tätä niin kuin sillä helpolla reseptillä. Pankista lainaa 15-20 tonnin Nissani. Sitten toinen 10 tonni lainaa sponsorilta vähän tukia siihen. Niin, että pystyy voittamaan Suomen mestaruuden. Ei, se ei mene mulla niin. Se menee jotenkin ihan toisin. Te tuutte näkemään sen tässä, kun te seuraatte mua.